No niin, terve, terve, meikäläisen nimi on Jonttoloksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on, että tyttöystävä laittoi mulle viestiä. Joo, ei se sitten oo estänyt. Näin se aina isano. Näin mä kysyisin sille, että miksi estit mut jennee. Niin se laittoi, että ei hän oo estänyt meikäläistä. Mä rupesin tuossa töissä sen kummiskin miettimään. Se on jo poistanut profiilikuva, kun mullakin on niin, että ei oo mitään profiilikuva. Aina on toistaiseksi oo WhatsAppissa. Ja niin. No, jos se ei oo estänyt, niin hyvä on sitten. Joo. Mä kysyin ja taas, että haluatko sä olla mun kanssa, että se vastasi, että joo. Ilmeisesti hän ei estänyt ja sitten meikäläistä. Joka on ihan hyvä juttu. Vaikka aamulla luulin, että niin, rupesin stressaamaan sitä, että niin. Niin. Ja hyvä vaan, että se ei estänyt meikäläistä. Nyt on ihan hyvä fiilis taas. Joo, niin. Hyvä juttu on, että ei se sit estänyt, vaikka aluksi tulin niin. Joo. Mut joo, mä alan nyt taas kuudelle Not Her-bändiä. Hyvä metallibändi. Vaikka se ei oo viisteenä olemassa, mut hyvää musiikkia. Joo. Mutta joo, mä lopetan tämän videon tähän. Se on moro.